Hei hei, istu vaan tonne siihen tuolille. Kyllä, näenkin, että vähän nilkutat, niin siellä on varmaan jonkin sortin vammaa sitten, mutta eipä siinä. Sanotko nimen, niin et sitä tiedot tältä koneelta. Aivan. Niin se oli se Hakola. Tässä nyt aika usein lääkärillä, että onkohan teillä pikkusen vähän tämmöistä tapaturma-alttiutta vai jotenkin saattaa olla myös vähän huono teko perintögeenit, jos jatkuvasti on täällä lääkärillä käymässä sitten. Aivan. Joo. Kyllä. Sattuu. Totta kai sitä sattuu kaikenlaista ihmisen elämässä kyllä. Joo, mutta teillä on nyt joku polven kanssa ongelma. Oliks näin? Joo. Viimeksi oli, sulla oli sitä kuumetta ja muuta ihan kauheasti ollut. Joka ei mennyt ohi ollenkaan. Joo. Oliks se sitten korona? Niin, eihän se ollut kyllä. Mä taisin ihan veikatakin, että eihän se nyt korona sentään ole. Joo. Joo, ai niin, ja se mun piti tosiaan sanoa, että me ollaan nyt poikkeuksellisesti täällä vähän tämmöisessä erikoishuoneessa, että meillä on tosiaan aika täynnä nämä sairaalan huoneet, ja kun mä oon tämmönen vieraileva erikoislääkäri, niin ei aina sit tosta omaa huonetta tarjolla, niin ollaan täällä vähän erikoisympäristössä, mutta ei anneta sen häiritä. Aivan, joo. Niin se oli tää teidän oikea polvi, niin mitäs tässä on nyt käynyt, ja mikä tää homman nimi on, että mitäs tää on näin sitten päässyt käymään? Niin. Niin, te olitte skeittaamassa. Minkäs ikäinen te olette? Aivan. No kannattaisi ehkä noin skeittihommat jättää sitten jatkossa vähän nuoremmille. Eikö näin sovittaisi sitten? Joo, kyllä. Kyllä. Aivan. Joo. No mutta eikä siinä. Katsotaan vähän. Istutko tuohon hoitopöydällä, niin tutkitaan vähän, että mikä on tilanne sitten siellä polvessa. Se on kyllä aika pahasti. Tuliko siinä ihan semmoinen terävä, pistävä kipu vai oliko se enemmän semmoinen niin kuin jomotustyyppi? Niin, kerrotko vielä ihan tarkalleen ottaa, että miten se tapahtui sulla? Aivan. Niin laskeuduit sen päälle. Kyllä. Se on kuin tommonen aikuinen ihminen rojahtaa polvensa päälle. Tällaisessa yhtäkkisessä rytäkässä, niin eihän siinä polvi kestä kyllä millään. Se on ihan ymmärrettävää. Varmaan itsekin ihan ymmärrät sen. Joo, aivan. Niin siinä mitään. Mä veikkaan, että siellä saattaa olla kierron kanssa vähän nyt mahdollisesti revennyt, että se voi olla nyt pieni polvileikkaus edessä, mutta katsotaan. Jatkossa olisi sitten ihan hyvä, jos vaikka jotain vähän kevyempiä tai kutomisharrastuksella semmoisia. Eikä näin sovita. Hyvä. Mä painan vähän tästä sun polven syrjästä näin tästä. Tässä on kyllä tosi kova nyt turvotus tällä hetkellä. Tässä on kudosnesteet kyllä tullut suojaamaan. Aivan. Joo, onko tästä kipeä? Joo, on kovasti kipeä. Mitäs tästä alapuolelta? Aivan. Ihan yhtä lailla. Joo. Entäs tähän vasen puoli? Kyllä. Kyllä. Nää on kyllä tällaisia nää polven kanssa. Ja kannattaisi leikkiä sitä. Ei sit saa enää kohille. Joo, se on nyt molemmilta puolilta sitten se kipeä kyllä. Pystyykö sillä yhtään? Pikkusen tästä koukistan sun jalkaan. Noin. Liikkuuko tämä? Tuntuuko tämä liikerata kuinka pahalta? Joo. Aivan. Joo. Entäs tänne päin vähän, jos kääntää tänne oikealle? Niin onko se ihan yhtä lailla kipeä sitten siitä? Kyllä. Joo. Näkee nyt jo, että on aikamoisen täällä linsaanut. Joo, kyllä. No onneksi sulla oli kypärä sen tässä päässä. Siinä oli näköjään sitten vähän useampikin. Ai ei ollut kypärä. Jaa. Niin mikä osa löyt myös päästä sitten? Aha. Joo, okei. No
annetaan sitten palvelut olla. Tällähän me ei voida mitään tehdä ennen kuin se on kuvattu. Et mä joudun pistämään sitten tuonne kuvauksiin nyt sitten, että saadaan selko siitä, että MRIissä käydään katsomassa, että mikä on homman nimi. Ja jos se on ne pehmyt kudokset, niin sitten saattaa olla, että selvitään levolla. Mutta mikäli siellä on yhtään, jos on kierukka mennyt tai luussa jotain, niin sitä se tarkoittaa sitä, että sitä joudutaan vähän operoimaan. Kyllä. Joo, varmaan joudutaan ottaa itse asiassa molemmat röntgenet tähän MRIin, että tällaista. Kyllä. Tässä menee nyt paljon yhteiskunnan aikaa ja rahoja tää homma, mutta siksi me täällä ollaan, että ollaan auttamassa teitä keski-ihän skeittailijoita. Niin, aivan. Kyllä. Joo, mutta mitäs se pää? Niin mistä kohtaa se otti osumaan? Näyttäkää siellä sormella. Okei. Okay. Niin se on sieltä oikealta. Täällä on ihan komea kuhu. Joo. Aivan. Onko se ollut niinku, oliko tässä ihan niinku kukaan tajuissanne, vaikka täällä on näin iso tää kuhu? Niin, et osaa sanoa. Aivan. Oletko yksin skeittämässä vai oliko sinne muita sitten? Oliko ne sama ikäinen? Noniin. Eli ainoa olet siellä sitten tämmönen vähän vanhempi kollega. Joo. Kyllä täällä on tosi iso kuumu tällä päässäkin. Saattaa olla, että siinä on pieni aivotärähdyksen vaara on ollut myös kenties olemassa. Joo. Miten teidän olotila on ollut sen jälkeen? Onko teillä ollut pahoinvointia tai päänsärkyä tai muuta? Aivan. Vähän huonovointisuutta. Joo. Se saattaa kieli siitä, että siinä mahdollisesti tuli myös sitä aivotärähdys tässä samassa rytäkässä. Onneksi ei sen pahemmin, että olisi kallo halki mennyt. Sehän ei ole hirveän hyvä. Joo. Meidän täytyy tarkkailla tuota tilannetta. Mikäli tulee pahoinvointia tai tällaista niin kuin, todellisuuden hämärtymistä, mahdollista heikotusta tai pyörtymisen tunnetta, niin heti pitää sanoa, että meidän täytyy katsoa tätä tilanne aika tarkasti. Näin ei ole mitään helppoa juttua, että jos tulee esimerkiksi kallonalaista verenvuotoa sitten tai muuta tällaista. Aivan. Joo, mä en tiedä, pitäisikö se pääkin nyt kuvata sitten samalla. Voitaisiin samalla katsoa, että onko siellä kaikki kotona siellä päässä. Kun skeittää mun nyt. Niin. Joo. Aivan. Kyllä. Samalla vaivallahan se siitä kaikki päät pystyy kuvaamaan. Että jos sinne putkeen pistetään märeitä varten, niin samalla me voidaan vähän kurkata sitten tätä aivolohko-osuutta. Joo. Mutta mä en pysty näin ulkoisesti tästä enempää valitettavasti auttamaan, että te olette päällisin puolella näyttää siltä, että jotain damagea on tapahtunut tuonne polvelle. Mä epäilisin, että se saattaa olla kierukka. Jos hyvin käy, niin siellä on sitten pelkät ristisiteet mennyt. Ja ne voi ihan itsestäänkin parantua, että niitä ei välttämättä tarvitse operoida. Mutta kyllä siellä on kierukka murusina, niin sitten täytyy keksiä vähän jotain muuta. Ja toi päähomma niin sama. Tosi mehevä kuhmua siellä on, että tuntuu ihan käsillä, kun tuosta kokeilee, että katsotaan, ettei siellä sen kummempia tää yllätysverenvuotoja ole. Joo, no mutta ei mitään, mä kirjoitan sulle lähetteen nyt näihin molempiin ja tarvitko ihan pyörätuolia? Selvä, hyvä.